Turpaa kiinni nyt vittu kun sä oot tyhmä. Se on sitä kovempi jätkä, se on kaverittensa kanssa ryyppäämässä ja päättää sitten pelata CS. Yksin vamppi. Vittu se pelei. Minä vittu. Turpaakin. Turpa vittu, joo. Kyllä sillä on. Eikä ole vittu homokaverilta vaan. Ainakin Suomeen. Tästä ei tuu taas satana mitään. Ei voi. No niin, nyt vaihtui pelaaja. Kaveri on vähän tossa vähän sekaisin. Juu. Montako kertaa vielä meistä vaihtaa? Monta kertaa vielä meistä vaihtaa? Kyllä, tässä 100 vaihtoja tulee illan mittaan. Ei kannata vaihtaa niin pelle äijä vittu kukeeksi kuunnella. Miksi ette vaan sammuta sitä konetta? Ei jaksa, ei oo muuta. Miksi ette vittu sammuta sitä vaikka sitä toista äijää, kun sitä vittu jaksa kuunnella? Miksi sä huuat koko ajan? Onks sä vihainen tällä hetkellä? No vittu se yksi. Koko ajan. Kovia hetkeä. Se toinen äijä vetänyt kunnon raivokännit. Jep, tää se esittäsi. Se oli ykköstä. Varmaan kyllä niin vitun kännissä, että ei mitään järkeä. Älä vaan. Sillä kuulostaa. Ykkösolutta vähän. En mä oo Mikään seka. Stoonet. Mä oon ihan... Ei, siis tää on mun serkun Steam-temalla vaan täällä jo. No ei sillä oo mittaria, en mä vittu kukaan sinun tunneta muuten, kun mä sanottaa sun Stoneeriksi. Nimi on Stoneer. Ei mua tarvitse sanoa Stonetiksi. Ja Minä saa sitten. Hä? Sakaa vaan vipkola. Vitkola. Kyllä. Vastako? Vittu teillä on kyllä hyvät paarit siellä, jos vittu pelaatte vaan CS. No eikö me just vittu tänne näidessä? Vittu CS on paras. Jep, jep. Petri, rajoita vähän nyt edellä. Mai vitsi. En mä tiedä onks teilläkään sitten hyvä ilta, että mä kotona pelaa CS muuten vaan. No kyllä meillä on ihan hyvä. Nyt on varmaan semmonen, että best party ever. Älä vaan. Yksi äijä vetänyt vitummasta raivokännit ja vittu huuttaa CS, se on vitun pelle ja sitten toinen kappi tulee siinä, että se liittää. Ei vittu jätkä on vihaane. Miksi mä oon vihaane? Oot sä vaan hiljaa, kiitos. Ei jumalauta. Miksi te olette niin tosissaan tän pe... Miksi te olette niin tosissaan tän? Puolustelet se vielä sun kaveri. Ihan kaatu kännissä saatana. Luunapin kun antaisin kaatus vittu maahan. Me vähän tää pelaa kohta. Vittu. Ammusin jotenkin samaan vielä. Gettokyykky, olipa hassu nimi. Kyllä.
ei saa. Nyt vaihtuu pelaaja. Pitäkää hauskaa Kamuni kanssa. Joo. Ei. Tulla mitään kavereita kanssa. Oli vaan ilmasta juomien perässä. No vittu. Vaihettiin jumala! No mutta kyllä hyvä se. Voi Yksi kone ja vittu. parnit on parhaat. Turpa kiinni nyt vammanen. Parnit on parhaat. No niin, taas se tuli tää sama peli. Onko mie neekeri? Eikö minä olen kemali? Sanoit tarkkaan, että tämä peli oli ihan tosissaan, sit kun se kuolee, niin se melkein heittää tietokoneen seinään. Mitä Dennis? Vittu hiljaa. No mitä vittua sä ite siellä huudat? Nautin nyt vielä kun vittu leuka liikkuu, niin nautin nyt sanoin. Nautin vielä kun leuka liikkuu. Voi vittu tätä kovaa kaveri. Kyllä se hyvin keksii noitakin sanoja. Hyvin keksin noitakin, mä oon rohkea poika, mä oon 600 kilometrin päässä täällä Mitä vittua? tuttisuussa, voi Vittu lyö vitun tyylä, voi jumalauta! Mä... Etukäteen, tiesit vetää etukäteen, hyvä, vitun hyvä! Mä en tiedä sun fantasiasta, mutta mulla ei kyllä oo tutti suussa ja mä en niinku... Turpa kiinni, nyt taas on vittu nyrkkisuus. Voi Mikä suussa? Vittu sä oot Sulla kova. pien nyrkki sit ainakin. Nyrkki suussa. Turpa kiinni. Vittu pelä sinä se pääsiin. Perusperjantai ja ES. Mitäs kuuluu poja? Hyvä kuulu. Hyvä. Paremmin menee kun sun äänes vaikuttaa. Älä vittu! Lyö itse vasempaa käteen. No ääni kaikuu ja lyön itteeni vasempaan käteen, niin menee paremmin, niinkö? Joo. Hyvä. Ite join tässä toista kaljaa vai oliko se toista viikkoa putki, en oo varma. Ei kun juot toista kaljaa putkeen. Mä sanoin kumpi se oli, toinen kalja. Ai ei oo toista kaljaa vittu. Ei saatana. Vaan se hyvä siihen ensimmäiseen kaatuu. Niin eikö sä jumalauta kuule mitä sulle sanotaan? Mitä mulle sanotaan tai näille? Mä sanoin, että mä join toista kaljaa putkeen, tai en oo varma toista viikkoa putkeen. Toista kaljaa, toista Valikoida viikkoa kuule. putkeen. No oot sä nopea ainakin juoma. Valikoida kuulee vitun tyy. Toista kaljaa, toista viikkoa putkeen juo. Mä en oo vitu Litra HC. päivässä. Näissä on vittu kalja hyvä juttu. Vitun, voi jumalauta tuli puhua.